Riivi yksin sinkulta. Joo, mä tuun. Rampilla vielä yksi tavutti mut tänne. Sanokaa ku Luulen, että aukas. mä olen tulossa tuplilla. Aalle. Mä aukasen oven NYT nyt. Yksi. Rappipelti! Rappipelti! Lähellä rappi. Palaa Peppe molemmat plantti. puolet. 2 rampilla, toinen botti. Putki! Putkasta tuplille. Ei se jää. 2 ramppi tulee ikkuna. Yksi on tuplille. Mulla kestää Pepe vuosi. Putki tietä. Eri jätkä, eri jätkä. Ikkuna ehkä. Kontrollis vielä yksi. Ramppi vasen. Yksi Toi oli. oli se. Kontrolli. Nois! Ei. Helppo se Näkkiviivi. Hele. helposta Ui saatana mikä peli. Vittu tää on hiki. Hyi vittu.